1990. Vuonna 1991 Kaisla aateloitiin jääkiekkoleijonaksi numero 73. Kaisla muistetaan myös kansainvälisistä tehtävistään. Hän tuomitsi 3 MM-kisoissa ja kerran olympiakisoissa sekä Kanada Cupissa vuonna 1987. Kansainvälisellä uralla Kaislan merkittävimpiin tehtäviin kuului vuoden 1980 Lake Placidin olympialaisten loppuottelun Miracle on Ice Yhdysvallat Neuvostoliitto, jonka päätuomarina Kaisla toimi. Kunnioittakaamme Karkkusta Kaislan muistoa hiljaisella hetkellä. Pyydän yleisöä nousemaan. Aika 18.13. Kaari Vaara, ala kuuluttamaan, kiitos.
Ja operassa palkitaan Ilta-Sanomien 3 tähtipelaaja, yli 23 tähden tähtipelaaja, ja palkinnot tulee jakamaan toimittaja Jarmo Korhonen.